Tervetuloa kotisovan syvyyksiin ja kuuntelemaan optikan kurssin 10.10 10 lukua, eli suurennuslasia, joka, joka konseptuaalisella tasolla niin toimii motivaationa, motivaationa jälkimmäisille asioille meidän kurssissa, eli kuinka tuo mikroskooppi toimii. Ja siinä sitten vielä esiaskeilla niin mennään tuohon äh, äh, okulaarilinssin toimintaan ennen lopullista mikroskoopin käsittelyä. Mutta mennäänpä nyt kuitenkin itse tämän luennon asian, eli käydään läpi suurennuslasi, joka toimii siis johdantona tuonne, tuonne, mikroskoopin toimintaan. Eli se on tämä logiikka tässä meidän, meidän materiaalissa. Jos mietitään nyt sitten näitä syitä, mitkä rajoittavat tuon kohteen kokoa tuolla silmällä, eli verkkokalvolla, sen muodostuvan kuvan kokoa sieltä kohteesta, niin jos katsotaan tuota kuvan tilannetta, tuota A-tilannetta, niin nähdään, että se kohteen koko tuolla verkkokalvolla, niin sehän riippuu, tai voidaan nähdä riippuvan tuosta katsontakulmasta alfa U. Eli kuvassa A on nyt sitten se tilanne, jossa meillä on kohde, pieni kohde, jossa on tuossa lähellä, lähellä lähipistettä, jos ei jopa sillä lähipisteessä, ja sitten mietitään sitä, kuinka se tämä kohdepiste sitten kuvantuu tuonne meidän verkkokalvolla. Niin käytännössähän me voimme kasvattaa sitä muodostuvan kuvan kokoa, niin siirtämällä tuo kohdepiste lähemmäs ja lähemmäs tuota silmää. Ja tällä sitten, kun mietitään, niin tuo, tuo kulma alfa-uhan sinne sitten kasvaa samalla. Mutta se ongelmahan on tässä lähestymistavassa, että tuolla ihmisellä silmällähän on olemassa tuo lähipiste DO, joka kuitenkin sitä rajoittaa sitä etäisyyttä, kuinka lähelle tuo kohde voidaan tuoda sitä silmää. Ja jos mietitään, tuota kuvaa katsotaan, niin tuo, tuo, kulma, niin mehän saadaan pienen kohteen tapauksessa, eli että tuo y on siis jotakin, jotakin millimetrejä, ja jos lähipisteen etäisyys on jotain 25 senttimetriä, niin tuo, tuo tangentti, minä itse näen tämän tämmöisenä tangentti, Tilanteena. Eli jos mietitään tätä kulmaa alfa u täällä näin, niin meillä on tämä do on tämän muodostuvan kolmion tuo pitkä sivu tuossa, ja YO on sitten tuo, tuo, lyhyt sivu. Jos lähipiste on suuruusluokkaa 25 cm, tuo DO, ja YO on joku pieni objekti, eli jotain millimetrien koko luokkaa oleva, oleva kohde, niin mehän saadaan suoraan, että tuo, tuo tangentti tuosta niin sitten on, on lähestulkoon itse asiassa sini tuosta kulmasta, ja pienille kulmilla, niin sini alfa ukinhan on sitten ihan vaan alfa u, niin saadaan sitten tämä relaatio, eli alfa u on liki vain miinus yo per do lähipiste, eli kohteen koko yo jaettuna sitten tuolla lähipisteen, lähipisteen etäisyydellä do. Ja tämähän nähdään tässä näitä tuota kuvan kokoa, niin rajoittaa silmän lähipiste do. Ja tilannettahan voidaan parantaa suurennuslasin avulla, johon käytännössä mikä tahansa positiivinen linssi riittää suurennuslasiksi. Niin sitten me voidaan muodostaa vähän, vähän suurempi kuva sitä meidän kohteesta. Ja käytännössä se tarkoittaa sitä, että me voidaan, voidaan muuttaa sitä tilannetta. Yksi tarkastelutapa on, että me kuvittelemme, että me ikään kuin suorituslasin avulla tuomme tuon meidän kohteen lähemmäs kuin lähipiste. Toinen ajattelutapa on, että me voimme ajatella, että sitä kohteista muodostetaan valekuva jonnekin kauemmas silmästä, mutta jos se valekuva on huomattavastikin isompi kuin tuo kohde ja sen aiheuttama kuva tuonne ihmisilmään, niin sitten efektiivisesti näyttää siltä, että meillä on, meillä on muodostettu suurentunut kuva. Eli kohde voidaan siis tuoda käytännössä lähemmäksi silmää, niin tämän tilanteen voi ymmärtää. Ja tämän ansiosta tuo katsonta kuuluma, eli nyt sitten tuo Katsontakulma tuossa suurennuslasin tilanteessa niin merkitsee sitä alfa alla, niin se nyt sitten kasvaa suhteessa tuohon alkuperäiseen katsotakulmaan alfa u, eli kuva b geometriaa nyt sitten tarkastellaan. Eli lisäämällä linssi näyttää tällä hetkellä sitten siltä, että se kuva muodostuu suosäteistä, jotka tulevat suuremmassa kulmassa tuonne verkkokalvolle, ja sitten sitä kautta niin kuva muodostuu isommaksi. Jos mietitään ihan täydellistä maailmaa, ideaalista tilannetta, niin tuo suurennuslasihan muodostaa valekuvan äärettömyyteen. Ja sitten jos katsotaan tuota kuvaa B, niin siitä seuraa, että alfa A on likimain sin alfa A, ja sitten se on likimain miinus Y O per F. Itse katson tätä tilannetta sillä tavalla, että tässä, en ole tähän kuvaan tätä sädettä hahmotellut, mutta meillä on yksi niistä jotka sitten lähtee tuolta kohdepisteestä, etenee suoraan tuon linssin optisen akselin läpi ja sitten muodostaa sen kuvaan tuonne. Niin jos sitä että mietittäisiin, niin sehän muodostaa tuon saman kulman alfa A, sitten tämän, tämän etäisyyden, joka nyt on sitten tuo meidän <coughs> suurennuslasin linssin polttoväli F, ja sitten tuo YO on sitten sen kolmion toinen, toinen lyhyempi sivu. Eli sitä kauttahan me pääsimme sitten tuohon, tuohon tangentti alfa han käsiksi. Ja pienen kohteen ollessa kyseessä kulma on pieni, jolloin sitten tangentti alfa on likimain sin alfa a. Se kosini alfa -a, a on siis aika lähellä ykköstä. Ja sitten sitä kautta saadaan tämä relaatio, mikä tässä on. Eli nyt näemme, että me voimme siis kasvattaa tuota katsota kulmaa alfa a käytännössä valitsemalla sitten linssin, jonka polttoväli on sitten pieni. Nyt kun mietitään sitten sitä poikittaissuurennosta, niin poikittaissuurennoksihan saadaan sitten ihan vain määritelmän nojalla. Se voidaan määritellä noiden kulmien avulla myös, eli niiden, niiden, suhteena. Niin alfa A, eli nyt se uusi katsotakulma, kun me hyödynnämme sitä suurennuslasia, jaettuna sitten tuolla alfa U, eli sillä vanhalla katsontakulmalla ilman sitä suurennuslasia. Niin se on nyt sitten, kun yhdistetään nuo alun yhtälöt, niin D0 per F muoto. Ja jos merkitsisimme nyt tätä tuon linssin voimakkuuden avulla, tehdään se nyt seuraavaksi, eli saadaan sitten relaatio, että DO kertaa D, missä tuo D on siis se linssin voimakkuusparametri. Niin nähdään suoraan, että sen, sen, suurennuslasin poikittaissuurennuksen suuruus niin on suoraan verrannollinen tuosta linssin voimakkuudesta D. Jos nyt sitten otetaan joku käytännön esimerkki, niin linssi, jonka polttoväli on 10 senttimetriä, tämä siis vastaa voimakkuutta 10 dioptria, niin suurennuslasilla voidaan saavuttaa olettamalla, että tuo DO on 25 senttiä, niin noin sellainen 2,5-kertainen suurennus. Eli oletamme siis, että ihmisilmän lähipiste on 25 senttiä. Niin jonkinlainen suurennus sillä suurennuslasilla saadaan aikaiseksi, mutta eihän tuo mitenkään erityisen huomattava ole, jos nyt sitten mietitään, että haluaisimme nähdä vaikka jotain todella pieniä objekteja, vaikka jotain ötököitä, pöpöjä ja niin edespäin, bakteereita ja viruksia, niin tuohan ei riitä vielä mihinkään tuo suurennus. Yksinkertaisia suurennuslaseja voidaan valmistaa tällä tavalla, ja tuollaisia suurennuksia, kahta puolta, viittä, niitä voidaan kyllä hyvinkin saavuttaa. Mutta jos me haluaisimme suurennuksia, joka olisi merkittävästi suurempi, niin sellaisia suurennuslasia ei käytännössä juurikaan valmisteta, koska sitten nuo linssien aberraatiot, eli ne kuvausvirheet, värivirheet, alkavat sittenkin rajoittamaan sen suurennuslasin toimintaa. Eli yhdellä linssillä ei, ei vielä ihmeitä saada aikaiseksi, jos mietitään suurennuslasia. Eli jos mietitään ongelmaa, että haluamme muodostaa pienestä kohteesta suuren, mahdollisimman suuren kuvan. Eli siihen sitten tarvitaan jotain muita keinoja. Ja niin kuin aluksi sanoin, niin tämähän toimii motivaationa sitten uudelleen meidän jatkoluvuille, jossa sitten halutaan ymmärtää, kuinka optinen mikroskooppi toimii. Ja vastaavasti myös sitten ihan lopuksi, kuinka kaukoputket toimivat. Koska tämä, tämä suurennuslasin problematiikkahan meille sitten motivaation näille loppuasioihin sitten antaa. Mutta kiitoksia, että seurasitte ja palaillaan sitten noissa viimeisissä luvuissa vielä sitten asiaan. Eli käsitellään okulaari itse mikroskooppi instrumenttina ja sitten lopuksi kaukoputket. Kiitoksia, että seurasitte ja mukavat päivänjatkot. Moikkelisi.